Just tuntuu, että nyt mä osaan, että ei muuta kuin hanaa vaan koko ajan, niin menee hyvin. Kerkeisinköhän mä kääntää ympäri ennen kuin pojat tulee. Tehdään tässä käy. Oho, voi perse. Nyt kävi hassusti. Pitäisköhän mun äkkiä päästä ulos? Ei vitsi. Miten tää aukeaa? Oh, Fontsu katolla. Voi miten tää aukeaa? Ei saakeli. Fontsu ei nyt seppi. Noniin, ei se aukea. Voi perse. Voi pääsekään. Joo, tää menee rikki. Voi perkele. Just kun lähti vauhtiin. Ai niin, tää rattiinkin saa irti. No niin, ratti on tossa. Se pitäis saada vielä varmaan vapaalle. No nyt se vapaalle. Aina tässä käy näin, kun meitsi lähti ajamaan. Kerkeisinköhän mä kääntää ympäri ennen kuin pojat tulee. Tai riittääköhän mulla voimat semmos. No niin. Miten tää käännetään? Voi vitsi. Niin. En mä taida yksin kyllä saada. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ei, tää menee varmaan vaan rikki. Nyt kyllä vähän hävettää. Voi saakeli. Voi vittulainen. Hupsis. Voi vitsiläinen. Nyt kyllä vähän hävettää. Nyt kyllä oikeesti vähän nolottaa. No niin. Nyt kävi näin. Nyt kävi näin. Ai kuva ensin. Otatko kuvan, kun mä koitan kääntää tätä tässä oikein päin? Hei. Hei. Just tuntuu, että nyt mä osaan, että ei muuta kuin hanaa vaan koko ajan, niin menee hyvin. Ei parane jäädä alle. Ei parane jäädä alle. Täytyy kerätä jostain näistä. Me päästään täältä varmaan alta pois. No ja sitten. No niin.